Elikkäs tervetuloa kaikille, niin nyt käydään läpi tässä niinku, täällä olisi niinku, nyt tää tämmönen lehtikatsosvideo, eli tää tästä K-supermarketin superpäivätvideo, lehti eikä avaa tästä. Ja tässä olisi hyvä tarjotus itseen juokkahviin, mutta mun mielestä täällä hyvä tarjous itseen juokkahviin kylläkin, mutta ei ole hyvä tarjota. On kutittia pyysikuskit ja miksi mun talit päälle. No tuo tuore, eräänlaita tuore, kokonainen kirjoja, suomalainen ja ruotsalainen saa kaksi paketta kalaa talous, eli se taas on suomalaisia suhtautta 499 kiloa. Ja tarjoa siinä siihen. Aika pitää. Oliks täällä muuta? Sit noi oli noi jogurtit, maustetut jogurtit mua. Niin. Oli tota noin 2,50 purkkaa. Ja tuoret silakkafileet kilolla nyt eräin kilo, niin 5,95 tuossa. Mistä on muuta? Ja sitten oli nämä maustetut pähkinätkin 3,02 pussia. Sitten oli maustetut ruokakermat, 5 euroa kolopurkkia, mistä muuta. No noin. Sitten tuota noin mehut tietenkin tossa noin. 99. Ja tuota oli. 5 tölkkiä pohjoisesta. Sitten oli tommonen, että saa tarjoksi nää 2 bussia näitä. Eli tällä oli uusi muista tämmönen kiismetti. Mistä tuli buffet bussiin, jos mä olen kiismettelua. Niin niitä 2 bussia saa niinku, eli tuon buffeli ja kiismetti, niin 50. Daimiin saa 3 kappaletta 2 euroa. Sitten täällä kyllä toi suklaapatikot näitä suklaapatikoita. Isä 4,10 euroa kappaletta. Ja sitten noi Coca-Colat on 15 pakkia, 15 pakki, niin saa 9,95 euroa. Ja sitten oliko täällä noin kevyet kivennäisvedet ja 53 euroa pullolla. 3 euroa saa kohan pullolla, eli tavallaan eurolla. Sitten tää ihana juusta, tää Ben Jerry's jäätelöt maksaa vaan 3,99 kappale. Se oli siis tälleen. Tää on vaan. Tässä sitten tämmöset kun K-Mart. K-Mart. Sitten sisällä. Mitäs asti nää on? Nää on tolloin. Tästä löytyy. Noi vienettä kakut, euron maksaa kappale. Noi vienettä kakut. Ja toski on se tarjous. Noit. Onks täällä muuta oikeesti? Ja kuvia vastattas, missä on tossa. Kuvia vastat 2 kappaletta saa purkaisikin. Mut sellaisia mietteitä ja ajatuksia. Tällä kertaa mä näen ensi videolla taas sitten sen saakka moi.
karassit.